Terve! Meilläkin on monta työntekijää, jotka tekevät toimistotyötä ja istuvat aika lailla koko päivän. Niin tervetuloa meidän toimistojumppaan. Vähän sumunen ja utunen meininki ja silloin tarvitaan kahvia. Meinaa kuumaa kuppia kaataa. Ja tietenkin jos joku pitää kuppia sylissä, niin sitten joutuu vähän korkeammalta noin. Jos seuraavaan liikkeeseen otat vaikka koko tuolin mukana, niin kyllä varmasti saat seuraavassa palaverissa puheenvuoron. Seuraavaksi sitten ihan vaikka Bjurströmit tähän. Ainoa vaan, että muistetaan, että tästä nyt ei liikaa kannata innostua, että varmaan ulkoalue puolella on ollut viimeksi käytössä. Niin päivä on edennyt taas tarpeeksi pitkälle. Hoidamme nämä siivoukset, niin otetaan kumilenkillä niska paikoilleen. Mitä isompi asema firmassa, niin välillä voi jopa nostaa jalat pöydälle. Kyllähän se hyvää tekee. Kiitos.